Kausi oli edennyt meille suomalaisille niin mielenkiintoiseen kisaan eli Jyväskylän suurajoihin. Maailmanmestaruustilanne vielä tässä vaiheessa kautta näytti suomalaisittain synkältä. Saintsilla oli 5 voittoa Juhan 2 vastaan. Didier Auriol oli selvästi kolmantena ja näiden kaverusten kesken jaettaisiin myös mitalli. Carlos Sainz otti viime vuoden voittajana myös valtikan käteen alussa, mutta Juha Kankkunen oli päättänyt monen vuoden yrityksen jälkeen liittää merittilistalleen kotikisan voiton. Markku Alén on aina ollut nopea suurajojen ensimmäisellä lenkillä, eikä tämäkään vuosi tehnyt poikkeusta. Ja illan tauolla Markku ja Ilkka johtivat kisaa. Carlos Sainz siirtyi Laajavuoreen kakkosena, Juhan seuratessa 5 sekunnin päässä kolmantena. Seuraavana oli Fordin Pestin tähän kotikisaan saanut Ari Vatanen, jonka perässä tuli sensaatiomaisella ajollaan Basti Lindholm, jonka uudenkarhea Cosworth toimi hienosti ja espoolainen teki yhtä uransa parhaista suorituksista. 27. kertaa suurajoihin startanut Hannu Mikkola aloitti 12. pitäen takanaan seuraavalla sijalla uutta tallitoveriaan Tommi Mäkistä. Perjantaina siirtyivät kilpailijat Jyväskylästä Pieksämäelle ja sieltä taas takaisin Jyväskylään. Toisen päivän alussa Hannu yltyi sellaiseen yritykseen, että meinasi kartturi Jonni Johanssonille käydä huonosti. Ruotsalainen selvisi tilanteesta kuitenkin hauskemman puoleisella ojaan kaatumisella. Ja näin oli Hannu jälleen matkalla. Juhan kotiteillä laukaan kupeessa nousi Sainz kärkeen, Juhan seuratessa perässä ja Markku jätettiin kolmanneksi. Auriol viihtyi hyvin soralla ja siirtyi 4. Timo Salonenkin sai ajovireestä kiinni ja oli 5. Liian pitkä perävälitys kuitenkin haittasi. Vatanen pyörähti 6. ja Tommi Mäkinen teki myös mainiota debyyttiä tehdasautolla ja nousi 10 parhaan joukkoon. Illalla Jyväskylässä asetelmat oli suunnilleen samat kuin Pieksämäelläkin ja 3. päivää odoteltiin jännityksellä. Lauantaina ajettiin Tampereelle ja sieltä takaisin keskuspaikkaan Jyväskylä. Sainz ja Kankkunen kävivät kissa- ja hiirileikkiä koko päivän. Espanjalainen pysyi kuin pysyisi Juhan edellä. Markku Alén eksyi reitillä ja putosi. Ari Vatanen sivalsi Fordin tyylipuhtaasti nurin ja myös Tuupovaaralainen oli menossa alas tuloksissa. Didier Auriol ajoi virheetöntä kisaa ja kiipesi 3. Nyt oli tuloslista taas saman näköinen kuin maailmanmestaruuspistetilastokin. Salonen oli 4. ja tasauspyörästön lukon vaihto paransi vauhtia. Mutta katsotaanpa tässä vaiheessa hiukan huoltotunnelmia. Kyllä mä nyt yritän koko ajan kuitenkin, mutta en tiedä, ei oikein fiilistä ollut silleen, että Carlos on mennyt kovempaa tänään. Koitetaan mennä nyt. Miten nuotti pitää? Nuotti pitää hyvin, mutta vauhti vähän horjuu. Kyllä me koitetaan mennä, mutta en mä tykkää ajaa tuolla levylukolla, mutta se on pakko näköjään pitää, koska se antaa vauhtia kumminkin sen verran enemmän. Emme nyt oikein yritettykään se hirveämmin tulla, tasaisesti on tultu, mutta ehkä saisi pikkasen leveämpää rengasta olla tuonne, kun on niin kovaa tietä ja lämmin keli, niin se voisi vähän pysyä paremmin tiessäkin. Sebastian Lindholm putosi tuloslistoilta, rengasrikon seurauksena särkyi tietokoneboksi ja hieno kisa oli jätettävä siihen. Hannu Mikkola nousi hyvin tuloslistoilla ja hyvin ajoi myös ensimmäistä kisansa täysiverisellä A-ryhmäläisellä Markus Grönholm, vaikkakin Busse oli kaatanut kertaalleen. Illan pimetessä muuttui sitten kaikki. Sainz suistui ulos ja Juha siirtyi kaipaamalleen paikalle kärkeen, Auriolin ollessa 2. Samalla oli Lanssia varmistamassa merkkikohtaista MM-titteliä. Lanssioiden jälkeen tuli 2 Mitsua ja sitten vasta Sainz 5. Viimeisenä päivänä ratkottiin sitten kaikki sijoitukset. Markku Alén keskeytti loppumetreillä ja Busse Grönholm kaatoi vielä 2. kerran, mutta tuli maalle. N-ryhmän voittajaksi kruunattiin mitsumiehet Jokke Puhakka Keijo Eerola, jotka ajoivat taktisesti loistavan jyskälän. Ari Vatanen toi pettyneenä Cosworthin 8. Edessä oli Mats Jonsson, joka hävisi Tommi Mäkiselle 42 sekuntia. Tommin suoritus oli loistava, ja se palkittiinkin seuraavalla viikolla Nissanin tallisopimuksella. Carlos Sainz tuli 5., mutta jälkeenpäin kuultiin, että Timo Salonen diskattiin väärästä polttoaineesta, joten kaikkien sijoitukset paranivat pykälälle. Kennet oli siis 3., Auriol 2., ja 11. kerta toden sanoi Juha Kankkuselle ja Juha Piiroselle.
Vihdoinkin juhli tämä kaksikko kotikisan voittoa.